Ølen den kaldere, toppene på Hemsedal. Alle opp på bordene, den stemninga her gjør meg gal. Jegerbom og lederhosen, langrennsski med ridesal. Solen steker her og alle klikker etter DJ-dal. Для чего нужен сноуборд? Чтобы снимать его на iPhone. Märkä Petri! Märkä nykortti! Märkä anna sitä! Märkä! Мы тут приехали кататься на сноубордах. Вот. Anna sitä märkää! Hanat auki, lasit täyteen, rai, rai, rai. Paita pois, housut alas, näin, näin, näin. Heilutan kuusipäille, pai, pai, pai. Anna sitä märkää, anna sitä märkää. Короче, ситуация такова. Что минус Проснулись. 35, блин. Вот. Jes, pum, pum, Petri puhuu taimaksi. Jos näin vesisängyssä tuun merisairaaksi. Halun sitä märkää, sitä spesiaalihymy. Eli näytäkö mulle sun vertikaalihymy? Hanat auki, lasit täyteen, rai, rai, rai. Paita pois, housut alas, näin, näin, näin. Heilutan kuusipäille, pai, pai, pai. Anna sitä märkää, anna sitä märkää. Horjun hulluna baarissa tuopin kanssa. Löin ehkä
silppua jengi niskaan. Ja jengi räjähtää!